Jos olisi mitenkään heittänyt tässä tällaista toivomusta, niin ei kuunnella tätä huomenna, että kuunnellaan tämä homma vasta yli huomenna. Käyks mitenkään päinsä? Lauantai pidetään niinku ihan silleen niinku välipäivänä. Mä näin kova kauniin lolan City Marketissa hyvänsä perunalaskuja. Katsoin häntä syvälle silmiin, vielä kuvansa mielessäin nään. Solosilta huuliltaan kuulin lausen tän. Älytö ostaa, älytö ostaa, älytö ostaa, älytö ostaa. Kova kauniin tarjan Stockanilla myymässä sivulin makkaraa. Katsoin häntä syvälle silmiin, vielä kuvassa mielessäitään. Solosilta huuliltaan kuulin lausen tän. Älytö ostaa, älytö ostaa, älytö ostaa, älytö ostaa. Mä näin kova kauniin JJ Prismassa. A-luokan nakit oli tarjoksessa. Katsoin häntä syvälle silmiin, vielä kuvassa mielessäitään. Sulosilta huuliltaan kuulin lausen tän. Älytö ostaa, älytö ostaa, älytö ostaa. Älytö ostaa, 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 pieni kalja on hommassa ollut.